13 runtia, niillä oli vaan terona. Heti pisla. Tähän smoke. Lähellä. No ei. Puoli. Maala. Orrealla. Saadaan smoke. Tän Tää bomba. ampuu toisiaan. Vittu. Mä valotan. Älä vie pommiin. Selkään tulee. Tapaa se selkeä. Takia mä kuuntelin. Kaksi. Tuleeks tänne nyt vittu joku vai ei? Tää nyt vittu löyä mua täältä enää. Tällaisessa mielentilassa. Tappamisen meininki nyt. Missä Mikä radio? Kato radio. Ei pidä paikkaa. Kuka ton paukku tohon jää? Se on muuten Teroventin vieressä ihan varmasti. Hiivitään tonne. Meidän loppista ampumaan se suoraan. Lobbysta. Niin. No aikaa kiinni. Se on Teroventin vieressä. Trust me. Tää lupaus. Se on lupa. Siinähän se näkyy seinän läpi kun kattoo. Ai niin. Kyllä! Mitä mä sanoin?